Tino, juokse. Tino. Ja siis se liikuttaa kaikkea sinne suomalaisesti, joo. Ei tähä kenal. Tulit lähemmälle, kun tulla. Ei tähä kenal. Kyllä toi juokse, että sä voit vielä vuo sisse saamaan. Mä ei näe tätä yltse enää. Siinä on, toi jäl. Tino, teemme sinun juoksuvelmänä, Tino. Se pane sinne puolelle siis. Tule minun suunnassa ja pala. Ai et! Noilla. Se on mun soti vesialat. Tiina. Kas ta nii kaua? Tiina, tule! Tiina, tule! Tiina, nopsu! Ta juokseb nii kiiresti, et ma vajan...